Minä olen Maano ja tänään me kuvataan Jiskin ja Pixelin kanssa pitkästä aikaa. Tän on teille se jo kovin pitkä aika, itse asiassa on niin survivalia ja uuden snapshotinkin parissa täällä, että mä nyt demonstroin mitä tää uusi snapshot tekee, että yritetään nyt juosta täällä, että mulle tulee nälkä. No ei tuu. No kumminkin hypätään, kun me hypätään täältä nyt alas, niin te huomaatte, että mun ruoka regenaa. HP-ta. Siis niin HP-rekkaa. Moi, Mister Vihreä! Mut nyt kun mä taas liikun, niin mun hydraatio oli mennyt nolliin. Niin nyt kun mä hyppään tätä alhaalta mulle sitä ylös. Tai kun ylhäältä alas. Ja nyt kun mä syön tätä ruokaa, niin se regenoi mun HP-ta. Siihen asti, että mun hydraation pointsit loppuu. Ja nyt mulla alkaa tulla uudestaan taas nälkä. Mikä on hydraatio? Ja mä nyt olin hakkaamassa puuta. Meidän piti tehdä tää on kyllä vähän hieno järvi. Niin talot. Tai taloja aika paljon, mutta pikselille tuli vähän kiireitä, niin meidän pitää nyt aloittaa tää video tässä näin. No ei näistä talous kauan. Piksel, onko sulla hiekkaa? Mä nyt ajelen tänne mun talolle. Tuolla se näkyy jo kauhean rumaan. Mä yritin tehdä tosi hienoa taloa, mutta arva onnistukaa. No vittu ei! Eikö sä kysyt yksikössä ton asia? Häh? Arvaa onnistuka. Ai. Arvaa, no en mä ajatellut. Arvatkaa. Nyt mä sain näitä puuta. Ja nyt mä voin laittaa tähän mun laaturumaan taloon. Seiniä. Noi, valmis. Ai, skilli tarkoittaa tätä koivuniittyä, missä on näitä lehmiä ja korkeita kaksiblokkisia pinkkiä kukkia. Joo. Okei, mäkin löysin sen. Mulla on lehmä oikeesti päässyt karkuun jotenkin. Voi voi. Mistä? Parkour. Pitää tappaa. Mä en sit osaa tehdä yhtään taloa, et voitte painaa vaikka likeä jostain. Niin mä otan kreatiivessa. Pixel, otitko sä multa pihveä tuolta uudesta? Minä pihveä otin muuta. Mulla ei oo yhtään haju minkälainen tästä tulee. Sen mä tiedän, että tästä tulee ruma, mutta en mä tiedä niinku. Kuinka ruma? Niin, et onko se niinku millä aste. Oh shit. Mutta mä en kyllä yhtään tiedä. Mennäänkö nukkumaan? Ennen kuin ne saatana homot tulee raiskaamaan perseen. Anu. Mäkin. Joku en ole. Ei. Mä olen. Sun pitää olla kahden blokin päässä sängyssä, että sä pääset nukkuun. Really? Joo. Ja mä en tiedä yhtään, mitä tuolla päin on tapahtunut, niin mä tuun katsoa, mitä te teette. Kunhan mä osaisin käyttää tätä venettä taas. Tää vene on vaan vähän vaikea käyttää. Niin, Leo on vähän vaikea käyttää. Täältä mä tuun. Tuun kylmästä lämpimään, aion tulla vieresi kämpimään. Noin. Täällä on sun ruma apusi pänkkis. Ei näin. Mites meni? Ammu vaan. Mitä te duunaatte? Tää ei osu muu. No, kyllä mä sen huomaan. Ammon ne. Get trolled. Osuukos, kidi? Ei, älä lyö! Mä kuolen. No, mulla ei enää miekkaa. Mulle jäi puol HP, onneksi mä sain just syötyä. Lopeta. Loppu hardrockikki. Mä laitan kivekset sulamaan. No, hieno homma. Tällaista on tää survivali, kun nää tyypit vähän säätää. Tulee ihan paha mieli.
Tuolla hyvin. Meillä on viabusen pitää. Matalle, eikö en mä saakaan lehmää kyytin, kun se meni maalle. Pixel, tuus neuvoa mua. Mä hakkaan tätä mustaa juttua no. Täällä. Ei Pixel, vituttaisko? Ai, mitä niin vituttaisko? No, fuck off. No se melkein tappoi mut. Mulla jäi puolella niin. Aika ukkaa kolmekin kertaa. Täällä meillä on homoskidi täällä tulemassa. Homoskidi on keijalla karvoja, ei. Niin. Nyt mä tipun. Mä tähän mun talon tuu vielä, mä laitan nyt tähän tosi tosirmat seinäis, mä hienostelen niitä, koska... By the way, skidi. Miksi tehdään hienon talon, kun voi tehdä rumaan talon? Se on apu se vesiputous. Niin on. Apua, mitä tää mun Steam? Alku säätää. Pitäis mehän ehkä hakkaan näet irti. Miks on meidän glowstonet? No minä tiiä, mä otin ne silloin pasesta, niin mä... Kiitos. Aha. Mun pitää tehdä yksi juttu. Onks sulla aeroni? On. Loppupuun. Joo, siis tää niinku tää parasi. No sehän on mukavaa, me päästään hakkaan puuta. Mä oon ihan innoissa. Mä oon, no se on hyvä juttu, että sä et joudu asumaan skidin kanssa täällä. Mä pääsen hakkaan puuta ja mua alkoi yhtäkkiä väsyttää. Eiks mä täällä? Mä muistin, että mä oon nukkunut 4 tuntia. Mitä sä oot? Nukkunut 4 tuntia. Aika paljon jo. On. Se, siis se kahteen valviminen, se ei oo niinku suosia. Mä valvoin 4. Jos mä olisin 2 mennyt, kun mä olisin ehtinyt mä olisin ehtinyt hyvin nukkua, mutta kun mä menin 4 nukkumaan. Miksi sä meet niin myöhään nukkumaan? Haluin äikän kerran. Onks sulla se timupikki, hei? Ei, on. Saanko mä vähän lainaa, kun katso mun portaalia? Mut onneksi jouluna saa sit valvoa. Mikä vittu sulle tuli tää saatana? Matikka. Tää saatana ongelma. No ei, tuu tänne. Siis missä nää... Siis sä pöllit muuten vaan kaiken. Niin, heitä mulle hakkaan tätä. Heitä mulle opsi. Mä hakkaan nää tästä. No niin, nyt mä saan... Toivottavasti nää kyllä saa riittävästi puuta. Miks mä edes tein näin ruman talon? Mä en ajatellut yhtään, kun mä aloin tekee mun talon. Mä menen etteriin. Kaikki kamat on meidän chestissä. Et laittakaa kommentteja, pitäisikö toi talo räjähtää TNT:llä. Mä menen spämmään se, et joo. Sit ois kaikilla hyvä mieli. Jos tää on paska. Tää servu spämmii jotain koko ajan. Kauheeta settiä. Mitäs tää? Maano. Toi servu täällä konsoli vetää kauheeta settiä. Ja mitäs minä olen varnannut täällä? Heittää kaikilla tyypeillä. Laatu servu. Mut nyt on puuta. En sano mitään, mutta mä uskon, että me pärjätään kyllä tälläkin servulla. Mä en ainakaan lahostaa mun netillä. Joo, niin varmaan. Miks mua väsyttää nyt oikeesti ihan kauheesti? Juo ES. Tästä talosta tulee siis, tähän, siis mä laitan nyt tähän nää. Miksi tarviks sä jotain loustoneja? Mä voin ottaa. Noin. No, mä oon nyt netterissä. Mä tarvin normiklousta näitä rusteja. Okei, mä en tän vie niissä sitten mitään. Shit. Olisiko tää sitä fortressia? Ei näin. Nyt kun tää ikkunat. Teekö se on ikkunoita? Joo. Hei tähän. Hei, mä en oo estänyt seiniä vielä. Tää saa vaan yhden ikkunan. Mä oon tehnyt sisäänkäynnin. Mä löysin käsinä. Pikseli edistyy nopeasti. Mm. Mulla on pakko sanoa, että tääkin spawni on ihan paska. Voi.
Mä en voi voittaa lisää, kun tää on sunkin spawne. Oi laava! Ja pikseli huutaa, että kuole. No. Kuole! Se olisi ihan oikea. Kuole! Mä en tule mitään. Ai et! En omasta mielestäni. Tota niinku... Mikä vitun käytävä tää on saatana? Ihan sama. Skidi, miksi sä kaivoit käytävän mutalaan? Häh? Ei mitään. Mä tukin sen. Mä en oo kaivannut mitään paitsi niitä ihmeen... Tehdään tää myöhemmin. Ravelia viimeksi pois, sä muistat. No niin, nyt meillä on tällainen laadukas talo. No, joo, alku. Vähän tukkuin, sori. Tästä ei kyllä tähän pitää saada jotkut hienot ovet. Katsotaan minkälaiset ovet me tehdään tähän. Mulla on kaksi täkkiä. Mitäkään tää lähtää? Hello. Tää on ihan okei. Maana on downi. On downi. Mitä se siis tarkoittaa? Se tarkoittaa. Tätä. En. Mä googletan. Mä googletan sitten, kun on Pikselyn googlausjakso. Ne on Pixel vaan googlaus videota. Joo, Pixel googlaa kaikkea mitä päähän sattuu. Sano äkkiä, riittääks ne kloustonet? Kait. Toivotaan mä voin käydä hakemaan lisää, jos ei riitä. No, mä heitän sulle vielä 16. Pistän ne tänne slootaan vaan. Miks mä en osaa rakentaa taloja tintantantan tallalleen? En tiedä, mä vaan. Tässä tuli nyt ihan kauhean roma. Ja mulla meni vielä kirvesrikki. Maanu ei osaa rakentaa. Mutta joo. Tällälle. Nyt on jo mennyt kivät 12 minuuttia, niin me varmaan lopetetaan. Ei tästä tule mitään näin väsynyt. Me jatketaan. Niin. Joo. Laittakaa kommentteja, mitä piditte. Ja tykätkää videosta. Ja hyvää yötä.